Mä osaan vielä heiluttaa näköjään peppuun samalla. Joku sanoisi, että se on papina. Elikkä ei tästä helposti putoa. Ja kyllä, puhtaasti. Suomen ensimmäiset sisähalli SUP-mestaruuskilpailut. Welcome everybody. We continue in Finnish, so if you have any questions, please ask me. Jaha, se kääntyy pikkuhiljaa. Hienosti. Kaikki on vielä pystyssä. Upeeta. Hei, taputetaan! Tää on hienosta. Siinä on ratkaiseva vaihe tuolla toi viimeinen poika. Sen jälkeen sitten kaikki peliin. Olette hirveän samoissa tielläkin, että mitään estettä ei ole. Ihan tyyli ja maali, se on aina nähty. Et löytyy hammashylyä ja arvasin. Vau! Ja jälleen kerran niin vauhdilla lähdetään. Vau! Tää menee. Kakkonenkin kääntää ihan hienosti. Ei mitään ongelmia laidan kanssa vielä. Joo. Ei täällä törmää, rauhallisesti, jarruta. Ihan jo tekijä siellä niin. Hieno homma, kiitoksia. Tekee ihan varmasti, mutta nyt mennään jo aika lujaa. Erittäin hyvät käännökset molemmilla, mutta just jotain vähän tällaista arvioin, että kuinka paljon tästä ratalaudasta saa hyötyä. Ei juuri tällaista suklautailua lyhyellä radalla parhaimmillaan. Se on todellakin taituvuutta siinä. Ja ei noita kilpailijoita kauheasti häiritse se, että toinen ja ponkki. Ja niin ponkkireja. Siellä on teidän hieno mahdollisuus päästä ohi. Tää on oikeasti suklailu kisahallissa lyhyellä radalla parhaimmillaan. Mä lupasin teille, että maalissa vasta nähdään kuka on voittanut. Hienoa! Ootko nyt? Nyt on muuten tasainen lähtö. Ja nyt sitten nähdään, onko Vladilla niin kumman puolen käännöksiä se on tehnyt. On tehty. Kumpi näin? On se ainakin ton puolen käännöksiä tehnyt, ihan selkeästi. Mä veikkaan, että Vladi tarvii kyllä finaaliin jo ihan oikeasti vahvistetun melan, koska katsokaa miten tuo mela taipuu. Joo. Se on noita sit meillä. Se on hyvä, tiukkaa. Oi, nyt lähtee kohta kapusäännötyöt liikkeelle. Meillä onkin vähän janoisia juoteja tuolla noita. Nyt kilpailu on nyt tosissaan. Aika hyvin. Ja niin tasaväkistä, että koska toinen puoli on aina parempi ja osuuko se nyt nappi kuinka ja katsotaan miten tässä mennään. Erittäin kiinnostavaa ja liian paljon tilaa pojilla. Silloin tahtoo joku tulla käymään kylässä. Mutta niin kuin huomattiin, näissä ei ole muuten oikeasti mitään mahdollisuutta jättää tuonne pojille tilaa, koska sieltä tulee ihan kaikki. Ajolinjat on sellaisia vähän niinku
vähän niin kuin kaukaa hakevia, että kauhean nopeasti suoraviivasta siinä ei ollut, mutta käännökset on kyllä molemmilla ollut tähän asti aika hieno. Miksi tehdään asioita niin vaikeiksi, kun joskus ne on oikeasti aika yksinkertaisia. Näistä finaali lähti liikkeelle. Yritystä ei ainakaan puutu. Työt on kilpailu jo monta kertaa keskenään ja ne kuullaan tuolla kahvipöydissä aina, että mitä taktiikkoja on käytetty. Jos mä oikein tarkkaan katson tämmönen kokenut kehäkettu, niin tässä mennään nyt ihan selkeästi semmosella siivouspäivän rimmalla. Mutta mitään ei ole vielä annettu ilmaisesti. Hirvittävän tasaisesti vielä. Mutta on ihan pieni ero, mutta täällä on näissä hommissa niin monta kertaa nähty, että otsikko keittää. Tukovastalle verran. Vierto ollaan hyvin maalissa. Jakso! Hienoa! Ja meidän toisena. Ja kyllä Laura Lähikkä tulee sieltä oikeasti kovaa ja vahvasta, mutta saatko olla, että tänään tulee valta valinta meidän yhdellä radalla. Nyt mennään lujaa. Niin kuin huomaatte, mihin tässä enää moottoreita tarvitaan. Sehän tuo lapa liikkuu ihan samalla kuin potkurista siitä. Nämä kundit ei tosiaankaan varmistele, vaan siellä oikeasti mennään käännöksetkin niin kuin kisoissa mennään. Vau! Wow. Opeta käännöksiä ja lujaa tullaan takaa, että ihan nukahtaa ei pysty verkkoja ensimmäinen. Ei tää ole eka kertakin joudutaan käyttää lisäapua. Noi päineilmän korvat on ihan oikeesti niin kutsuttua last season kamaa. Mut siellä mennään nyt tiukkaan joo. Eka poju ei tule takana. Takaa tullaan muuten ihan oikeesti lujaa. Tukka hulmuten. Niin mennään edessäkin. Etu on paljon suurempi linja nyt ihan selvästi. Eli se on ottanut asiakseen tänne finaalipaikan, mitä ei ole todellakaan mahdoton. Mutta 4 kaveria samaan aikaan tässä lähdöllä ja pelkkä lähtö on haaste. Ei ole mitään ihan selkeää, mikä paikka olisi paras. Sisäreuna on joskus kiva, mutta joskus on kiva tuolta ulkoreunalta niputtaa koko porukka. Nyt menee 2 menee hirvittävän lähekkäin, mutta ei 3, 4 kauhean kaukana ole. Ladilla selkeästi näkyy se, että mies on 66 kilometriä kiertänyt 2 poijua. Mutta tästähän tää on ihan hirvittävän helppokin sitten, että ensi vuonna joku meloo 72 kilometriä treeniä siinä niin alle uima-altaassa. Wow, hienoa! Loistavaa. Ja Eetu, jos löydät vielä sen maalilinjan, niin mikä on ihan lähellä. 2. hienoa! Ja nyt 3. sijasta, nyt mennään lujaa. Nyt mä en pysty sanoa täältä yhtään, kumpi tulee ensin. Peter tuli 3.